Hyvää huomenta Interest TV:n katsojat. Tänään puhutaan aamukatsauksessa analyytikko Sauli Vilenin kanssa Taalerista sijoituskohteena. Käännämme suositusta ja mennään läpi perusteet. Oikein ollaan takaa. Aloitetaan Sauli uusimmasta Taaleri-uutisesta, näin kai voi sanoa. Texasin tuulivoimahankkeesta yhtiö irrottautuu. Mitä tämä oikein tarkoittaa sijoittajan kannalta ja millainen virstapylväs tämä on Taalerin tarinassa? Tämä on Taalerin ennen kaikkea tarin energialle. Tämä on tosi merkittävä hanke. Pitää muistaa, että tämä hanke on ihan valtavan kokoinen, tämä on melkein 500 miljardin hanke. Tämä on ensimmäinen Taalerin tämmöinen hanke, minkä hän omasta taseestaan kehittänyt ihan nollista käytännössä tähän valmiiseen myyntikuntoon. Mehän oltiin aikaisemmin kuviteltu, jos et näitä sen sijoittajan kannalta tarkoittaa, me oltiin aikaisemmin kuviteltu, että tämä myydään nyt kokonaan, ja tässä tulee, meillä oli alun perin arvio 5 miljoonaa myyntivoittoja, koronan jälkeen me laskettiin se 4. Ja nythän yhtiö ilmoitti, että ne itse asiassa nyt ei tulota mitään, vaan he saa siitä hankkeesta 7% osuuden, ja he tulouttaa sen sitten lopulta, kun se hanke joskus myydään. Käytännössä siis se tuottopotentiaali siirtyy kauemmas tulevaisuuteen, mutta samaan aikaan se potentiaali kasvaa merkittävästi. Koska totta kai, siis jos olisit myynyt niin kuin sen hankkeen, se on tärkeää ymmärtää, että jos olisit myynyt sen hankkeen silloin ennen kuin on mitään rahoituksia tai mitään järjestetty, niin se on vain hanke, se on tosi korkean riskin hanke, sen tuottovaatimus on korkea. Jos sä myyt valmiin puiston, mikä on rakennettu se kaikki, siis siinä ei ole mitään riskiä enää, sähkö on myyty pitkäaikaisella sopimuksilla, se on todistettu, että myllyt pyörii siellä, niin sehän hinnoitellaan tosi matalalla korkotasolla, eikö näin? Eli tavallaan tämä on se logiikka, eli silloin se tuottopotentiaali on myös tosi merkittävä. Tosiaan meidän ennuste on tällä hetkellä, että se hankkeen tuottopotentiaali olisi 2023 10 miljoonaa taalerille. Se 10 miljoonaa siis on ihan älyttömän vaikea laskea tietämättä niitä kaikkia faktoja, mutta se 10 miljoonaa on mun papereissa suhteellisen konservatiivinen, niin kuin parhaassa skenaariossa voi olla merkittävästi enemmän, mutta mielestäni tuo 10 on ihan niin kuin, se on hyvä työluku tässä vaiheessa, eli kertoo siitä mittakaavasta, miten iso se voi olla. Eli tavallaan pidemmän tulevaisuudessa rahallisesti merkittävä kertatuotto, ja sitten ennen kaikkea niin kuin referenssinä ja hankkeena energiatiimille tosi tärkeä, ja toki luo uskoa siitä niin kuin sit energiatiimin ylösajosta ja sitä kyvystä tehdä näitä hankkeita. Eli kokonaisuuteen ei sijoittajan kannalta oikeinkin positiivinen juttu. Niin energiapuoli on yksi Taalerin kärkihankkeista, näin voisi sanoa. Se on just näin. Siis energia on se, missä on isoin arvon kasvupotentiaali mun mielestä seuraavan 3 vuoden aikana. Mun mielestä tästä pystyy piirtämään ihan suhteellisen realistisenkin skenaarion siitä, että sanotaan ei 3 vuoden päästä, mutta 5 vuoden päästä energia on Taalerin arvokkain segmentti. Mun mielestä ei ole totta kai monen asian pitää mennä kohdilleen, mutta se on semmoisen skenaarion pystyy ihan realistisesti piirtämään kuitenkin, ja se kertoo siitä potentiaalista, mikä siinä on. Pitää muistaa, että sitä on jo vuosia kehitetty tuossa, ja tuommoisen segmentin ylösajo nollista on tosi pitkä tie totta kai. Nythän sitä aletaan ensimmäisiä hedelmiä päästä osa sijoittajatkin nauttimaan, kun se segmentti vihdoin tässä tänä vuonna kääntyy mustille numeroille, ja alkaa tehdä voittoa, ja alkaa skaalautumaan, kun ne hankkeet ja rahastot etenee. Hirveästi viime kuukausina ei ole niin sanotusti ollut hyviä uutisia, jos ajattelee finanssiyhtiöitä ja Taaleriakin. Ja kevään koronapaniikissa niin näytti siltä, että tämä vuosi olisi käytännössä taputeltu Taalerin tuloksen osalta. Niin mikä se tilanne oikeastaan nyt on? Kyllähän siis se isku, että koronakriisihan tuli Taalerille tosi huonoin paikkaan. Taaleri oli just saamassa näitä varainhoidon ikuisesti riivaamia kannattavuusongelmia selätettyä ja moni asia meni yhtiön kannalta tosi hyvään suuntaan. Sitten tuli koronakriisi, pyyhkäsee hallinnoitavan varallisuuden alas, mikä tekee sen, että se hautaa sen varainhoidon skaalautuvuuden, kääntää sen taas rumasti väärään suuntaan. Varainhoidossahan kulut joustaa Taalerilla ja kollegoilla myös erittäin huonosti, niin kuin tiedetään. Sijoitustuotot, mitkä on Taalerille tosi merkittävät, Taalerilla on omia sijoituksia, ja niillä on ne nämä garanttian iso sijoitussalkku, niihin tulee rumaa hittiä koronasta. Se isku tuli vähän huonoon aikaan ja se oli tosi kova. Mutta samaan aikaanhan tämä elpyminenkin on ollut tosi nopeaa. Tämä on ollut käytännössä V-muotoinen. Just näin, tämä ihan hyvä. Mä en tiedä, voiko VS olla niin jyrkkää. Pitääkö joku muu jo siihen? Mut siis, ja kyllähän tämä on paikannut sitä kuoppaa merkittävästi. Siis tästä vuodesta on tulossa Taalerille silti heikko. Sijoitustuotot jää tältä vuodelta heikoksi. Tuottisidonnaiset palkkiot on pyyhitty pois tältä vuodelta pitkälti, mikä on Taalerin merkittävä komponentti. Ja se varainhoito. Kuitenkin tällä toimialalla kestää toipua varainhoidossa näistä osumista aina jonkin aikaa, ja sen takia kyllä se tämä vuosi jää varainhoidolta niin kuin heikoksi edelleen. Mutta se, että mikä on tärkeää tämän elpymisen myötä, on se, että se latu on niin sanotusti auki ensi vuodelle merkittävään tulosparannukseen. Eli me ei ihan olla vielä siinä, mistä me lähdettiin ennen koronakriisiä, mutta me ollaan
vähän siellä suunnassa, eli tavallaan jos mietitään niitä keskeisiä tulosajureita, niin varainhoidolla on hyvät edellytykset jatkaa kasvuaan, tästä ei tule niin paha hitti, varainhoito, ja sen pitäisi pystyä skaalautumaan, mun mielestä uuden johdonalaisuus, siellä on tehty oikeita asioita, siellä on alettu keskittyä näihin niin kuin kriittisiin komponentteihin, niin alettu tekemään korjaavia toimenpiteitä, ja sinänsä mä ihan aidosti uskon, että ne pystyy alkaa skaalautumaan siellä, jos ne vaan saa kasvua aikaan, mikä näyttää ihan lupaavalta, energian ylös ja jatkuu, se on jatkunut toki koronakriisistäkin huolimatta ihan hyvin koko ajan käytännössä, nämä on ne kaksi käytännössä, mitkä se tulosta ajaa sitten, ja toki sitten siihen päälle tuottosinaiset palkkiot ja sijoitustuotot vielä. Niin siinä mielessä ensi vuoden tulosennuste meillä ei ole rima hirveän korkealla, yhtiön track on ollut käytännössä pettymyksestä toiseen viime vuosina, joten on parempi ottaa turvamarginaaleja, rima ei oikeasti ole korkealla ensi vuonna, on, jos markkinatilanne säilyy hyvänä ja yhtiö saa operatiivisesti asioita eteenpäin, niin ensi vuoden tulosennuste on hyvä mahdollisuus ylittää myös, ja ensi vuoden tulosennuste ei kuvasta yhtiön pitkän aikavälin potentiaalia mun mielestä millään tavalla, mielestäni paljon paremmin kuvastaa se 2022 ennuste, mutta se on semmoinen, että se track huomioiden, niin sinne ei ole mitään syytä katsoa tällä hetkellä, vaan nyt niin kuin pitää katsoa lyhyttä perspektiiviä enemmän, pitää mennä enemmän näyttöjen kautta tässä. No mistä niin kuin sanoit, niin track on mitenkään hirveän hyvä ja ilmeisesti se myös heijastuu tähän Taalerin osakekurssiin, eli siinä ei nyt mistään V-elpymisestä voi missään tapauksessa puhua, niin minkä arvioit siihen olevan syyn? No tässä on varmaan veikkasin tuossa kaksi puolta. Toinen on varmaan toimiala yleisesti. Eihän tämä toimiala ei ole mitenkään kokonaisuutena elpynyt mitenkään V-muotoisesti. Varmaan yksi syy on just se, että tällä toimialalla kestää aikansa aina elpyä. Sijoittajat on tämmöisten shokkien jälkeen varovaisempia, niiden allokaatiot on enemmän on varovaisempia, mikä heijastuu just, että niille on vaikeampi. Uusmyynti on takkusempaa, toisaalta myös se AUMin hallintavarallisuuden miksi on yleensä heikompi. Tuottosynnäiset palkkiot pyyhkiytyy pois, mahdollisesti omat sijoitustuotot pyyhkiytyy pois. Näiden tekijöiden takia tavallaan aina kestää aikansa. Jos muistellaan silloin 2018 lopussa oli tämä, en muista enää mikä se syy oli, mutta silloin oli tämä markkina jonkinnäköinen romahdus, mikä Fedi silloin myös pelasti by the way, niin silloin myös tämä toimiala kesti aikansa toipua. Siinä kestää aina, vaikka se markkina tuleekin nopeasti takaisin. Kyllä tämä toimiala tulee siihen nähden viiveellä, se on niin kuin tärkeä ymmärtää. Sitten Taaleri keskeisesti, niin kyllähän niin kuin tämä korona vehi silloin Taalerilta aika pahasti ne keskeiset tulos, ne ajuri kursseerit pois. Se kursseeri silloin, kun Taalerin sijoitustarinahan on ollut hyvinkin sekava viime vuosina. Taalerin on ollut, se oli aikanaan niin kuin selkeä yritysjärjestelykeissi, sitten se ei enää oikein ollut sitä, ja nyt se on ollut viime vuodet ehkä semmoinen niin kuin turnaround-yritysjärjestelyhybridi, mikä on hyvin siis sekava sijoitustarina, kun moni muu finanssiyhtiö on paljon kirkkaampi sijoitustarina, on monesti osinkokeissejä tai näin esimerkiksi, niin sitten korona vei aika pitkälti pohjan tältä käänteeltä pois, ja samalla se yritysjärjestelmä, mitkä nojaa ennen kaikkea siihen garanttian irtaantumiseen, minkä vankina se osien summa on, niin sekin oli selvää, että kesken koronakriisiä garanttia ei tulla myymään, joten ne molemmat keskeiset ajurit katosi siitä. Mutta se on varmaan myös yksi, että sijoittajat on vähän hukas, että mikä on se syy sijoittaa tähän yhtiön käytännössä. Ja mä ymmärrän hyvin, että pelkkä esimerkiksi joku osien summa ja se yritysjärjestelykorttiin nojaaminen, niin kun sitä on vuosia odottanut, niin turnauskestävyys tulee jossain vaiheessa vastaan. Mutta varmaan näiden kahden tekijän summa käytännössä. Tästä osien summasta, siitä on puhuttu viime videolla tosi paljon, niin ei mennä siihen tarkemmin, vaan niitä videoita kannattaa katsoa. On puhuttu muuten edellisilläkin videolla. on nimenomaan lähes jokaisella videolla. Mutta Sauli, hei, meidän suositus kuitenkin kääntyy. Jop. Pakko kysyä, että miksi sä et halua odottaa yhtiöltä niitä näyttöjä, jotka puuttuu, vaan ikään kuin, jos sanoisin, niin jopa frontata tätä käännettä nyt sitten? No käytännössä se, että tavallaan jos mietitään tuottoriskisuhteen kautta, me nähdään siellä tuottopuolelle, että kertoimet ei ole kalliit, kun tämä tulos lähtee tässä H2 taas kääntymään. Todellakaan rima ei ole, niin kuin, niillä ennusteilla, missä rima ei ole korkealla, niin kertoimet on aika halvat. Eli niissä on nousuvaraa. Jos yhtiö niin kuin pääsee sen riman yli, niin jes, siinä osakkeessa on nousuvaraa. Osinkotuotto on Taalerille historiallisen korkea, melkein 5%. Eli kun nämä kun yhdistää, niin tuotto-odotus on jo mun mielestä riittävä. Sitten mietitään sitä riskipuolta. Mä en käy sitä osien summaa läpi, niin kuin lupaan sitä äsken, mä en käy sitä läpi, mutta osien summa on selvästi yli nykykurssin. Price to book on historiallisen matala. Samaan aikaan suhteessa yhtiön historiallisiin pääomantuottoihin tai yhtiön tavoittelemaan pääomantuottoon, niin se price to book on oikeasti tosi matala. Joten tavallaan mun on vaikea nähdä, että siis kurssi juurikaan voisi laskea nykytasolta. Käytännössä se vaatisi, että yhtiön pitäisi alkaa niin kuin tuhoamaan arvoa, sen pitäisi mennä tappiolle, mitä se alun perin näytti, että se H1 saattaa mennäkin ihan selvästi tämän koronakriisin myötä. Mutta siis tämä on tavallaan se kokonaisuus, että sen takia, kun ei kurssissa juurikaan laskuvaraa, ja siinä on kohtuullista nousuvaraa, ja sitten on takataskus kuitenkin se yritysjärjestelyoptio aina, kyllä se joskus tulee sieltä, niin tavallaan tämä kokonaisuus painaa enemmän vaakakupissa, ja riittää siihen positiiviseen suositukseen. Mun mielestä se, että kysymys on enemmänkin se, että
milloin me nähtäisiin, että tämä on buy case, milloin taisi niin ostaa case, ja meillä olisi niin konfidenssi enemmän, niin se vaatii niitä näyttöjä sitten lisää käytännössä. Hmm. Että sitten jos me nähdään, että se käänne oikeasti tulee, jos yhtiö palaa sille trackille, missä he oli vielä niin vuoden vaihteen jälkeen silloin ennen koronakriisiä, niin silloin tämä, mun mielestä niin silloin tämä osake on selvästi aliarvostettu siinä tilanteessa, mutta siihen on toki vielä matkaa. Jäädään seuraamaan, tuleeko tämä tapahtumaan. Tässä vaiheessa me toivotellaan kaikille hyvää kesää, lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.